4 vuotta mä olin johdannut FCFn mestaruutta. Ja siinä uskossa, että ei pelkästään mestaruus kuulu Anderille, vaan Ander kuuluu mestaruudelle. Ja niin kuin sanoin, niin Dominationissa olisi ollut ainutlaatuinen tilaisuus voittaa titteli. Niin ne tapahtuu. Nyt oli toinen tilaisuus voittaa titteli ja ei pelkästään käynyt niin, että en voittanut, vaan mut itseni selätettiin. Ja siitä täytyy pystyä vetämään oikeat johtopäätökset. Se tarkoittaa sitä, että jos Anderilla ei ole paukkuja olla FCFssä mestari, niin Anderilla ei ole paukkuja olla FCFssä. Nyt täytyy ruveta keksimään muita haasteita. Tämän hetkisen tuntemukset on sellaiset, että tämä tarina oli tässä.